Tervetuloa Applikon podcastin pariin ja tänään meillä on vuorossa joulusatu. Täällä on Krisu. Ja täällä on Jutta. Mitäs Jutta sun jouluun kuuluu? No tämä joulusadun lukemisen lisäksi mä ajattelin ainakin syödä hyvin ja vähän levätä. No mulla on aika samanlaiset suunnitelmat, eli ruokaa ja lepoa ja reeniä. Mut lähdetäänkö joulusadun pariin? Kyllä, lähdetään vaan. Otetaan täältä pieni tarina joulun iloksi. Eli kerran kauan sitten Lohjalla oli pieni kylä, jossa asui joukko iloisia ihmisiä. He olivat kaikki erittäin hyväkuntoisia ja rakastivat liikuntaa. Joulun alla he päättivät järjestää yhdessä joulukilpailun, jossa kaikki kyläläiset voisivat osallistua. Kilpailuun osallistui monia ihmisiä, nuoria ja vanhoja, miehiä ja naisia. Kilpailu oli erittäin tiukka, mutta lopulta voittajaksi selviytyi pieni tyttö nimeltä Aino. Aino oli erittäin hyvässä kunnossa, sillä hän kävi usein liikunta- ja hyvinvointikeskus Applikossa. Kun Aino voitti kilpailun, hän sai palkinnoksi ilmaisen vuoden jäsenyyden Applikoon. Hän oli erittäin iloinen ja kiitollinen, sillä hän tiesi, että Appliko auttaisi häntä pysymään kunnossa myös tulevaisuudessa. Jouluaattona Aino meni Applikoon treenaamaan ja huomasi, että kaikki muutkin kyläläiset olivat siellä. He olivat päättäneet viettää joulua yhdessä, liikkuen ja pitäen hauskaa. Applikon tilat olivat täynnä iloista naurua ja joulumieltä. Lopulta kaikki kyläläiset istuivat yhdessä Applikon kahvilassa juomassa glögiä ja syömässä pipareita. He olivat kaikki erittäin onnellisia ja kiitollisia siitä, että heillä oli toisensa ja että he pystyivät viettämään joulua yhdessä. Mutta yhtäkkiä, kun he olivat kaikki syöneet tarpeeksi pipareita ja juoneet tarpeeksi glögiä, he kuulivat kummallista ääntä. Se oli kuin joku olisi huutanut apua. Kaikki kyläläiset katsoivat toisiaan hämmentyneinä, mutta sitten he tajusivat, että ääni tuli Applikon pihalta. He juoksivat ulko-ovelle ja huomasivat, että yksi asiakas oli jäänyt tuulikaappiin jumiin. Kukaan ei tiennyt, mitä tehdä, mutta sitten Aino astui esiin. Hän tiesi, että hän oli hyvässä kunnossa ja että hän pystyisi auttamaan ja avaamaan lukkiutuneen oven. Aino meni oven luo ja alkoi työntää sitä. Se oli raskasta työtä, mutta Aino ei antanut periksi. Lopulta hän sai oven auki ja pelasti asiakkaan sisälle. Aino meni... Ei muuten Aino mennytkään enää mihinkään. Kyläläiset olivat kaikki erittäin ylpeitä Ainosta ja he kiittivät häntä rohkeudestaan. Aino oli erittäin iloinen, että hän oli pystynyt auttamaan ja hän tiesi, että hän oli saanut voimaa ja kestävyyttä Applikosta. Olihan hän käynyt valmennusryhmässäkin. Lopulta kaikki kyläläiset palasivat takaisin Applikon kahvilaan ja jatkoivat joulun viettoa. He olivat kaikki erittäin onnellisia ja kiitollisia siitä, että heillä oli toisensa ja että he pystyivät viettämään joulua yhdessä. Terveys, ilo ja hyvä olo on täällä läsnä. Ei muuta kuin hyvää joulua kaikille Applikon ystäville tämän sadun myötä. Ja liikunnallista uutta vuotta. Me tehdään täällä hommia tosissaan, mutta ei totisesti. Nähdään klubilla taas pian. Hymyä sinun päivääsi. Moi moi!